Hei kaikille ja tänään meillä aiheena on naapurit. Ja katsotaanpas. Näin. Keskustellaan tosi paljon ja katsotaan alussa myös vähän sanastoa. Mutta ihan alussa meillä on täällä tällainen kuin hyvä naapuri. Tietääkö kaikki, mitä naapuri tarkoittaa? Mikä on naapuri? Naapuri on ihminen, joka asuu lähellä. Kyllä, tosi hyvä. Eli ihminen, joka asuu lähellä. Todella hyvä. Ja laitetaan tänne vielä englanniksi varmuuden vuoksi, että kaikki ymmärtää. No, millainen on hyvä naapuri? Hyvä. Täällä on huono. Millainen on hyvä naapuri? Kuka haluaisi kertoa? Minä haluan esimerkiksi mielestäni hyvä nappari on hiljainen, Joo, hiljainen. Ei kuulu paljon ääntä. koska minä asun opiskelija-asunnossa ja minä Välillä voi kuulua melua. on, joka esimerkiksi vietää vapaa-aikaa yhdessä. Joo. Ja esimerkiksi hyvä naapuri haluaa ja voi auttaa, Joo, kun kiitos. esimerkiksi minulla on ongelma. Hyvä, kiitos. Haluaako vielä joku muu kertoa, millainen on hyvä naapuri? Vai onko tämä hyvä? Mitäs mieltä on Aleksei? Voiko tähän lisätä vielä jotain? Onko tämä... Ei voi. Se on hyvä. Viitti. Joo. No niin. No, millainen on huono naapuri? Millainen on huono naapuri? Minulla on huono naapuri. Voi Huomattavasti. ei! Voi ei! Joo. He kuuntelevat musiikkia. Joskus he kuuntelevat musiikkia yöllä. Ja joskus he menevät tanssimaan ja heidän koiraa. Minä en tiedä sanaa. Haukkua. Ei, se ikävoi. Ja, Aa, se vinkuu. joo, kiitos. Joo, Se se vinkuu. vinkuu. Kyllä. Joo, Joo. muutama tuntia. Joo, joskus he menevät tanssimaan ja heidän koira jää ikävöimään ja se vinkuu. So the dog whines. Joo. Minusta se on huonosta naapurista. Joo. Se on ikävää. Kyllä, kuulostaa todella ikävältä. Ei kuulosta kivalta. No, onko muilla vielä lisättävää? Millainen on huono naapuri? Tai onko teillä ollut huono naapuri? No, minä voin sanoa, että huono naapuri esimerkiksi, kun heitä roskin väärin, koska jos tämä tapahtuu, meillä on
ongelma, koska Suomessa on tosi tärkeää tehdä sen oikein. Kyllä. Eli Suomessa on tosi tärkeää lajitella roskat oikein, eli laittaa oikeisiin paikkoihin, Että on laittanut. lajitella, eli laittaa, Mikä on laitella? Laitaa. Laitaa. laittaa, eli Laitella, mikä on? Laitella. niin lajitella, lajitella tarkoittaa laittaa asioita oikeaan paikkaan. Esimerkiksi on muovi ja lasi, niin laittaa muovi muoviroskaan ja lasin lasiroskaan. Se on lajitella. Eli erottaa erilaiset asiat ja laittaa oikeille paikoilleen. Eli lajitella. Erottaa roskat toisistaan ja laittaa ne oikeille paikoille. Eli recycle englanniksi. Oi. Ja voidaan kirjoittaa tänne vielä, että esimerkiksi muovi ja lasi eri roskiksiin. Näin. No hyvä. No jatketaanpa sitten. Seuraavaksi meille tulee sanoja, eli vähän sanastoa. Ja kysykää aina, jos ette ymmärrä. Ask if you don't understand. I always can translate in English, but for the sake of learning Finnish language, I try to speak as much Finnish as I can and try to explain things first in Finnish and then use English. No, täällä on sanoja. Naapurimme tiedetään jo, se on ihminen, joka asuu lähellä. Mutta mitä tarkoittaa pesutupa? Pesutupa. Tietääkö kukaan? Esimerkiksi kerrostalossa on paikka, jossa on pesutupa. Pesutupa se on paikka, jossa me voimme pestä vaatteet. Esimerkiksi jossa on pesukone ja kuivukone. Kyllä, tosi hyvä. Eli pesutupa, tosi hyvin kerrottu. Eli kerrostalossa paikka, jossa voimme pestä vaatteet, joo. Jossa voi, joo, voimme tai voi pestä vaatteet. Kirjoitetaan siellä, siellä on pesukone. On pesukonetta ja kuivukonetta. Kyllä, joo. Oi, tuopa näkyy tosi huonosti. Vaihdetaan väri. Kyllä. Jos asut kerrostalossa, niin yleensä siellä on pesutupa. Minullakin on tässä talossa pesutupa, mutta en käytä sitä. Minulla on oma pesukone. Se on hyvä. Paljon helpompi. Minä käytän sitä, koska minulla ei ole pesukoneita kotona. Mutta se on myös hyvä säästää rahaa, kun ei tarvitse omaa. Meillä sattui vain olemaan ylimääräinen pesukone toiselta ihmiseltä, niin saatiin käyttää. No, täällä on tällainen sana kuin talkoot. Talkoot. Kuka osaa kertoa, mitä talkoot tarkoittaa? Tai onko kuullut sanaa talkoot? Joo, minä voin selittää.
Joo, kerro Matti. Taukot on yhteistöitä, joka ihmiset tekevät. Ja esimerkiksi syksyllä. Syksyllä, joo. Syksyllä on taukot ja kaikki ihmiset ottavat pois kaikki lehdet. lehdet, kyllä. Kyllä. Eli kiitos. Tosi hyvä selitys. Eli talkoot on töitä, ilmaisia töitä. Siitä ei saa rahaa. Ja ihmiset tekee yhdessä. Ja esimerkiksi syksyllä, kuten Marttiin kertoi, niin ihmiset voivat yhdessä haravoida lehtiä pihasta. Eli talkoot, se on vähän niin kuin voluntary work, but it's not like volunteering for, well, I don't, it's more like if you live in a kerrostalo, and it is really messy outside and leaves at autumn, and then you haravoida. Joo, katsotaan. Eli anteeksi, voluntary work. Näin. No, anteeksi. Joo. Onko se toita, joka naapurit tekevät yhdessä? Kyllä, joo. Voidaan kirjoittaa tänne vielä. Oi. Joita ihmiset voidaan kirjoittaa naapurit. Kyllä, enemmän naapurit. Talkoot on naapurityötä. Töitä, joita naapurit tekevät yhdessä. Hyvä. Darja, talkoot, se on aika, ei ole syksyllä. Joo, talkoita. On esimerkiksi keväällä. Ukrainassa esimerkiksi ihmiset, Oi. Naapurit Anteeksi. Istutavat kukia. Kyllä, joo, siis. Maahan. Kyllä. Istutavat kukia maahan. Naapurit ja ihmiset yhdessä esimerkiksi. Lapset koulussa myös. Kyllä, joo, siis talkoot ei ole vain syksyllä, mutta esimerkiksi syksyllä. Joo, eli talkoot voi olla milloin vaan, ja juuri kuten kerroit, niin voi olla juuri keväällä kukkien istutusta tai talvella esimerkiksi lumen putsaamista. Se voi olla ihan mitä vaan, ja joskus esimerkiksi voi olla talon rakennustalkoot, eli pyydetään ihmisiä auttamaan talon rakentamisessa. Eli talkoita on monenlaisia. No, täällä on sana yhdessä. Miten selität suomeksi, mitä tarkoittaa yhdessä? Mukana jonkun kanssa. Kyllä, mukana jonkun kanssa. Ei yksin. Pistetään nyt together. Hyvä. No, sitten on seuraava sana, ruohonleikkuri. Mitä tarkoittaa ruohonleikkuri? Tämä on kone, joka leikkaa ruoho. Kyllä. Kone, joka leikkaa ruohoa. Hyvä. Kun minä asun kaupungissa, niin minun ei ole tarvinnut käyttää ruohonleikkuria, mutta kun asuin kotona vanhempieni luona, niin minun täytyy aina leikata ruohoa joka kesä. No, täällä on sitten peräkärry. Mikä on peräkärry? Onko kukaan kuullut tällaista sanaa?
Peräkärry. Peräkärry on vaunu, joka ihmiset huukkavat auton perä. Joo, eli yhdistää. Joo. Tai myös kiinnittää tai kytkeä. Kyllä. Eli vaunu, joka kiinnitetään kiinni autoon. Yksi kysymys, voimmeko sanoa koukuttaa, koska tämä osa, mikä on kiinnittää osa, on koukku. Pieni hetki, koukuttaa. Yleensä suomen kielessä, kun sanotaan to hook, mutta suomen kielessä ehkä enemmän, kun sanotaan koukuttaa, jokin asia koukuttaa, eli tavallaan jäät kiinni siihen, vaikka esimerkiksi sarja, televisiosarja koukuttaa, eli haluat katsoa vain lisää ja lisää. Joo, niin en ole ihan varma, että sopiiko sen tähän, että se on ehkä enemmän kiinnittää tai kytkeä. Ja tämän kyllä, kytkeä kiitos. Koukkuun. Mutta voin vielä varmistaa, mutta mun mielestä se ei ihan tähän sovi. Mutta joo, eli peräkärry on vaunu, joka kiinnitetään kiinni autoon ja sillä voi kuljettaa tavaroita, mitkä ei mahdu sitten auton sisälle. Eli trailer. Näin. No, mitä tarkoittaa harava? Täällä vähän jo puhuttiin tästä, mihin tämä liittyy. Mikä on harava? Harava on työkalu. Sen avulla voi poistaa lehdet esimerkiksi syksyllä. Kyllä, voi kerätä lehdet. Hyvä. Kerätä lehdet. Kyllä, tosi hyvä. Mulla vähän loppuu tila, mutta laittaa näin. Työkalu, kyllä. Eli sillä voidaan haravoida. Laittaa näin. Hyvä. No, mikä on grillipaikka? Grillipaikka. Missä se paikka, missä saa tehdä grilli? Kyllä. Hyvä. Eli paikka, missä saa grillata. Kyllä. Joskus on myös semmoinen nimi kuin grillikatos. Mutta tämä on ehkä semmoinen barbecue shed tai grilling shed. Mä en ole ihan täysin varma. Pistän grilling shed. Eli esimerkiksi kerrostalon pihassa voi olla grillipaikka. Siellä saa grillata. No, remontti. Mitä on remontti? Esimerkiksi jos talo tarvii uusi maalata tai katto tai lattia. Kyllä. Eli voidaan sanoa, että korjataan tai vaihdetaan esimerkiksi asunnossa keittiö. Eli joo, remontti. Oletteko kuulleet sanaa pintaremontti? Pintaremontti. Mitä se voisi tarkoittaa? Pintaremontti. Se on heikko remontti. Vahan remontti. Kyllä, eli pintaremontti. Voidaan sanoa pintaremontti. Se tarkoittaa pientä remonttia. Eli, no, eli ihan semmoista kevyttä. Eli esimerkiksi vaihdetaan tapetit, maalataan seinät.
Eli ei tehdä mitään isoa, ei vaihdeta uusia putkia tai sähköjä, pintaremontti, eli vaan pinnalle tehdään jotain. Eli semmoista nopea, se on, voidaan sanoa myös nopea remontti, pintaremontti. Ei tehdä. Ukrainassa, anteeksi. Sano vain. Ukrainassa sanotaan kosmeettikoremontti. Se on Aa, pientaremontti. kuulostaa hyvältä. Kuulostaa oikeastaan aika juuri tältä, mitä tämä kuvailee. Eli nopeaa semmoista kosmeettista remonttia. Joo. Hyvä. No, täällä on tällainen sana kuin tupaan tuliaiset tuparit. Oletteko ikinä kuullut, mitä tämä voisi tarkoittaa? Tämä on pieni tuparit. juhla. Tämä on Apua. tuppujuhla. Esimerkiksi kun muuttaa uuden kotiin. Kyllä. Eli juhlitaan uutta kotia. Kyllä. Eli englanniksi housewarming party. Eli uusi koti. Esimerkiksi mulla on nyt uusi koti, niin voisin pitää tuparit. No, lasku. Mikä on lasku? Esimerkiksi joka kuukausi minä sain esimerkiksi sähkölaskun. Kyllä. Minun täytyy maksaa sähkölaskun. Se on Kyllä. tärkeää. Se on tärkeää. Täytyy muistaa maksaa aina lasku. Eli voidaan sanoa, että se on ilmoitus jonkin asian hinnasta. Täytyy maksaa. Pistetään tänne vaikka esim. Sähkölasku. Eli joka kuukausi tulee ilmoitus, että olet käyttänyt tämän verran sähköä, maksa se. Näin. Sähkölasku. No, sitten täällä on sana häiriö. Häiriö. Tunnette varmaan myös sanan häiritä. Niin mitä voisi olla häiriö? Voi olla, jos esimerkiksi sun naapurisi kova kuulee musiikkia ja se asia ärsyttää, se häiriö, hei? Kyllä, se on häiriö. Tosi hyvä. Eli häiriö on haitta tai ongelma, melu, se voi olla mitä vaan. Eli jokin, joka häiritsee, inhottavaa ja ei ole normaalia melua tai ääntä. Voidaan laittaa tänne, että disturbance on ehkä englanniksi. Disturbance. No sitten kaikki, jotka asuu kerrostalossa, tämä on tärkeä sana. Isännöitsijä. Mitä tarkoittaa isännöitsijä? Onko sama kuin asukkaat? Ei ihan, ei ihan. Isännöitsijä voi asua samassa talossa, mutta se on... Se on pomoyritys, mitä tehdä erilainen asia talossa, juu? Joo, eli se on johtaja tai pomo siinä talossa, eli ihminen, joka huolehtii ja huolehtii. päättää. Eli se voi myös tehdä päätöksiä, mutta sen tehtävänä on myös huolehtia talosta ja päättää asioista kerrostalossa tai rivitalossa. Se voi asua siellä samassa talossa, mutta hän on tavallaan se johtaja, eli
Esimerkiksi jos joku naapuri häiritsee, niin voit ilmoittaa isännöitsijälle ja kun tulee tarpeeksi monta ilmoitusta, niin isännöitsijä voi sanoa sille naapurille, että nyt sun täytyy muuttaa pois täältä. Eli isännöitsijä on vähän niin kuin sen talon pomo. Ja landlord ehkä englanniksi. Laitan tänne. Landlord. No, mikä on valitus? Valitus. Valittaa, tehdä valitus. Esimerkiksi jos on niitä ikäviä naapureita, niin voi tehdä valituksen isännöitsijälle. Niin, valitus. Joo. Eli ilmoittaa tai kertoa, että jokin häiritsee. Jokin tai joku häiritsee. Esimerkiksi naapurin melu. No, meluta. Miten selität, mitä on meluta? Ei ole hiljainen. Kovan. Häirittää. Ei hiljainen, hyvä. Ja kuului kova ääni, kyllä. Hyvä. Eli tänne vielä kirjoittaan, että complaint. Ja meluun kirjoittaa, no, binoisin, mutta se ei nyt mahdu sinne. Mitä ero, jos minä sanon niin kuin elämöidä tai mesota? Mesota, elämöidä. Niillä ei oikeastaan, ne on samaa tarkoittavia sanoja. Mm-hmm. Eli ne on vaan sanoja samalle asialle. Oh, okei. Okay. Yeah. Monta sanaa. Synonyymi. Kyllä, synonyymi. Hyvä. Eli mesota, räyhätä, niitä on todella monta. Eli tarkoittaa häiritä, olla kova äänisiä. No, parveke. Mikäs on parveke? Parveke se on paikka, kerrostalossa esimerkiksi. Parvekella voi tupakoida, levata ja istuttaa kukia esimerkiksi. Parveke voi olla auki ja kiinni paikka. Kyllä, eli se on paikka kerrostalossa ja ulkona. Voi ulkona, joo. Mutta voi olla kiinni, esimerkiksi lasin. Kyllä. Voi olla umpari lasia. Joo, lasitettu. Lasitettu. Joo. Lasitettu. Ja auki. Ja auki paikka. Voi olla tupakoida, levata ja istuta kukia. Kyllä. Tosi hyvä. Nykyään varmaan aika harva tai aika vähän on sellaisia parvekkeita, missä saa vielä tupakoida. Ainakin meillä täällä talossa ei saa tupakoida parvekkeella. Siitä tehtiin joo, ihan Suomessa sopimus. On, minä tiedän. Joo. Joo. Eli meillä tehtiin ja, ihan ja sellainen meillä, sopimus. Joo. No, sitten meillä on kerrostaloon taas semmoinen kerrostaloon liittyvä sana, järjestyssäännöt. Mitä voisi tarkoittaa järjestyssäännöt? Sääntöt, jotka järjestää talossa. Kyllä, ja voidaan sanoa, että kaikille asukkaille yleiset säännöt. Eli
kierrätä roskat, älä tupakoi parvekkeella. Esimerkiksi tosi monessa kerrostalossa on myös hiljaisuus, eli ei saa meluta, ei saa meluta enää esimerkiksi kello 10 jälkeen. Joo. Kaikille asukkaille yleiset säännöt ja regulations varmaan englanniksi. Regulations. No, jutella. Mitä on jutella? Puhua. Keskustella. Keskustella. Ja tapahtuuko se yksin vai jonkun kanssa? Jonkun jos juttelet yksin, ei ole hyvä. Kyllä. Se tarkoittaa jotain. Se tarkoittaa jotain muuta. Puhua, jutella jonkun kanssa. Kyllä. No pihalla, miten selittää suomeksi, mitä tarkoittaa pihalla? Piha joka asunnossa sisä. Kyllä. Eli olla pihalla, niin se on ihan vain, että olla ulkona. Ulkona, piha. Eli voi olla se talon piha, niin olla siellä. Eli piha on ehkä pienempi alue, mutta et olla ulkona talon lähellä olevalla ja, alueella. Ja yleensä se on yksityisalue. Kyllä. Voidaan sanoa yksityisalue. Suomen kielessä voidaan sanoa myös, mä oon ihan pihalla, ihan kujalla tai ihan pihalla. Ootteko ikinä kuullut, että joku olisi sanonut, että apua, mä oon ihan pihalla, mitä täällä tapahtuu? No, olen selvällä niistä sanoista, mutta... Joo. Ja, no en se voi joku käyttäisi sitten. Kyllä. Se voi kuulostaa vähän hassulta. Esimerkiksi jos olette sisällä ja joku sanoo, että mä oon ihan pihalla. Sitten sä oot sillai... sä olet sisällä, et ole ulkona. Mutta se voi puhekielessä tarkoittaa, että mä en ymmärrä, mitä tapahtuu. Mä oon ihan pihalla. Ei ole hajuakaan. Niin, ei ole hajuakaan, kyllä. Eli voisin, mulla ei ole hajuakaan, mä oon kujalla, mä oon pihalla, mä en ymmärrä. Aavistustakaan. Ei ole aavistustakaan, kyllä. Eli se ei tarkoita, että hän on ulkona, vaan hän ei ymmärrä. Mutta yleensä, kun sanotaan, että mennään pihalle, niin mennään ulos. No, entäs leikkipaikka? Mikä on leikkipaikka? Tämä on erityinen paikka lapselle. Kyllä. Piha. Piha, ei, pihalla, pihaan. Kyllä. Pihalla. Pihalla. Missä lapset voi leikkiä? Leikkipaikka voi olla myös sisällä. Jos olette käyneet Suomessa isoissa kauppakeskuksissa, niin siellä on joskus leikkipaikka. Oletteko huomanneet? Joo. Ja jos olette käyneet laivalla, niin laivallakin on myös leikkipaikka. Eli leikkipaikka voi olla sisällä tai se voi olla pihalla. Hyvä. No, esimerkiksi pihalla on leikkitalo, pieni talo, jossa lapset leikkivät. Joo? Kyllä. Pieni kyllä. Talo. Joo, leikkimökki. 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 Leikkimökki, joo. Eli kiitos. Pieni talo, missä lapset voivat leikkiä. Suomessa leikkimökit on todella suosittuja. Todella monen omakotitalon pihalla on leikkimökki. Minäkin tykkäsin lapsena leikkiä leikkimökissä. No, seuraavaksi nyt me olemme katsoneet sanoja, mitkä tulee seuraavissa tilanteissa. Eli meillä on täällä tällainen tilanne kuin
Naapurin televisio on kovalla koko illan ja se häiritsee sinua. Naapuri vaikuttaa ystävälliseltä ja mukavalta. Soitat ovikelloa. Mitä puhut? Mitä sanot naapurille, kun hänen televisio on ollut kovalla ja se häiritsee? Sano, hei naapuri, voitko sinä tehdä televisio hiljasti? Kyllä. Voitko laittaa televisiota hiljaisemmalle? Kiitos. Kyllä. Onko jotain muuta tapaa, mitä voidaan sanoa? Tuleeko minä muita ideoita? En soi ovikelloa. Minä laittaisitko viestiä? Ei, minä otan esimerkiksi tuoli ja ei muista sanaa. Koputatko seinään? Joo, kiitos. Eli kuuluu kova ääni. Joo, opeta. Joo. Joo. Koputan seinää. Joo. Eli jotkut tekee myös näin. No hyvä. Mennään sitten seuraavaan tilanteeseen. Sinulla on tuparit, eli juhlitaan uutta kotia, tuparit, ilmoitan naapurille. Mitä kerrot naapureille? Hei naapuri, meillä tätä juhlaa, meillä on tuparit ja me yritämme, että olemme aika hiljaa. Mutta anteeksi edessä, jos olemme niin noisi. Meluisia. Meluisia, joo. Joo. Anteeksi, jos olemme meluisia. Hyvä, noisi. Miten sanotaan? Sorry in advance. Anteeksi. Anteeksi etukäteen. Etukäteen, joo. Anteeksi etukäteen, jos olemme. Eli jälkikäteen, eli myöhemmin ja etukäteen ennen. Hyvä. Anteeksi etukäteen, jos olemme meluisia. Hyvä. Onko vielä jotain ideaa, mitä voitaisiin kertoa naapureille? Joo, esimerkiksi minä voin kutsua naapuri, jotta tutustua. Joo. Joo. Mitä sanoisit naapureille, jos haluat kutsua heidät kylään? Tupareihin. Hei, minä olen teidän naapuri. Joo. Minä olen asua tässä talossa. Lauantaina minulla on tupparit ja haluaisin kutsua teitä. Joo, haluaisin kutsua teidät. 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 Vaikka myös. Noin. Ja loppuun voidaan sanoa tervetuloa. Haluatko keksiä kellonajan? Moneltako juhlat on? No vaikka kello 6:00 asuntoon, keksitään asunto A21. Näin. Eli näin voidaan myös ilmoittaa. Joo, tosi monet naapurit tykkää, kun ilmoittaa etukäteen, että on juhlat. Usually in Finland, neighbors, I think, in everywhere, but I don't have experience other than from Finland. Usually neighbors
like that you tell in advance that we have this party, so they won't be as agitated from the noise. Eli naapurit arvostaa, että heille ilmoittaa etukäteen. No, katsotaan uusi tilanne. Uusi tilanne. Pyykkitupa on sotkuinen. Soitat isännöitsijälle. Mitä puhut? Pyykkitupa, eli paikka, missä pestään vaatteita. Se on likainen, sotkuinen. Mitä sanot? Joo. Ilmoitan yrittäjä tai omistaja. Joo. Eli mitä me sanotaan isännöitsijälle, talon pomolle? Sanotaan hei. Vaikka. Voin sanoa hei. Darja täällä. Mitä sitten sanotaan? Eilen olin pesemässä pyykkiä. Kyllä. Eilen olin pesemässä pyykkiä. Ja minä katsoin, että pyykkitupa on tosi likainen. Pyykkitupa on tosi likainen. Hyvä. Kenen täytyy on siivoa sen? Kenen? Onko meidän tai onko siellä joku firma, kuka kyllä. Kuka siivotaanko siivota? Me vai siivousfirma? Kyllä. Hyvä. Tosi hyvä. Ja mennään sitten joskus, se voi myös kysyä, että moneltako kävit pyykkituvassa, niin isännöitsijä voi nähdä, että kuka on käynyt siellä ennen sinua, niin ehkä se on hänen sotkut. No. Tämä oli tosi nopea, niin katsotaanpas uusi tilanne. Olet varannut saunan perjantaina 8:00–21:00. Kun menet saunaan, sauna on varattu. Joku on saunassa sinun vuorolla. Koputat oveen. Eli saunan piti olla tyhjä, mutta siellä on joku. Ja se pitää saada sieltä pois. Mitä puhutaan? Ei, anteeksi, mun vartuaika. Kyllä, mulla on varattu aika. Mitä muuta sanotaan? Voitko poistua sauna? Kyllä, voitko poistua saunasta? Tosi hyvä ja tosi kohtelias kiitos. Tapa. Joo, kiitos. Kyllä, kiitos. Näin. Eli tosi kohteliasti sanottu. Ja sitten se voi sanoa, että voi anteeksi, katsoin väärin. Ja sitten se lähtee pois. Hyvä. Eli myös joissakin taloissa on yleissauna. Onko kukaan asunut sellaisessa talossa, missä on sauna, johon voi varata vuoron? Kerrostalossa? Joo, kerrostalossa. Kyllä, mulla on. Joo. Täytyykö teilläkin varata vuorot? Kyllä. Ja maksan 15 € kuukaudessa. Oho! Täytyy käydä aika usein saunassa, että ei ole kallis. Joo, mutta vain 1 kertaa viikossa. 1 tuntia. Joo. Se on kallis sauna. On kallis sauna, mutta vesi on kallis Suomessa. Vesi on kallis, kyllä. Joo. Se on kallis. Hyvä. No,
Meillä on vielä tässä aikaa, niin taas ollaan pyykkituvassa ja siellä on kuivaushuone. Katsotaan eka kuivaushuone. Mitä se tarkoittaa, kuivaushuone? Yleensä pyykkituvassa on kuivaushuone. Se on yleinen kuivaushuone. Kyllä, yleinen. Eli se on paikka, mihin viedään puhtaat vaatteet kuivumaan. Eli jos ei ole omassa asunnossa tilaa kuivattaa pyykkejä, esimerkiksi isot lakanat tai matto voi olla sellainen, että sille ei ole tilaa omassa asunnossa, niin voi jättää kuivaushuoneeseen kuivaamaan. No, meillä on tällainen tilanne kuin, että naapuri ei vie puhtaita ja kuivia vaatteita pois kuivaushuoneesta. Eli nyt meidän täytyy sanoa naapurille, mitä me sanotaan. Miten mä teidän, kenen vaatii tämä on? Minä en tiedä, koska tämä on kirjoittelussa. Kyllä. No, joskus ei voi tietää, mutta esimerkiksi jos on sellainen varauskirja pyykkihuoneessa, niin voi nähdä, kuka on viimeksi käynyt pyykkäämässä. Eli, tai sitten voidaan jättää sellainen lappu, paperi kuivaushuoneeseen, johon kirjoitetaan anteeksi. Mitäs kirjoitetaan anteeksi? Anteeksi, voitko laittaa pois sinun vaatteet? Kyllä. Tää voidaan kirjoittaa, että täällä ei ole tilaa muiden pyykeille. Joo. Eli voi olla anteeksi, minä näen, että sinulle ei tarvitse nämä vaatteet. Saisinko minä omat? Oi, oi, joo. Että sinulla ei ole tarvetta näille vaatteille. Teille. Saisinko omaksi? Oho. Omaksi. Joo. Eli aina ei voi tietää, kenen vaatteita ne on, eli voi kirjoittaa paperin ja pyytää käydä hakemassa vaatteet pois. Tai voi soittaa, jo. Tavallaan kerrostalojen suomalaiset käyttävätkö ne semmoisia chatteja, joilla ne kommunikoivat toisten toisella? Riippuu varmasti. Mä en ole asunut vielä sellaisessa kerrostalossa, missä olisi yhteischatti. Mm-hmm. Mutta esimerkiksi voi ilmoittaa isännöitsijälle ja se lähettää kaikille sitten sähköpostiviestiä. Eli mulla ainakin on ollut näin, että pitää ensin ilmoittaa sille talon pomolle ja se lähettää sitten kaikille viestiä. Sillä, että moikka, käykääpäs katsomassa, kenen pyykit. Joo. Joillakin taloyhtiöillä on myös sellainen sovellus. Ja siellä sovelluksessa on tavallaan sellainen chatti, vähän niin kuin ilmoitustaulu, johon voi jättää viestin. On kuullut tämmöisistä. Ja joillakin voi olla esimerkiksi Discord-ryhmä tai niitä on erilaisia. Se vähän riippuu, kuka päättää, miten kommunikoidaan. Mutta olisi todella helppoa, jos olisi semmoinen chatti. No,
Täällä on tällainen tilanne. Naapuri polttaa tupakkaa ja heittää tumpit maahan sinun ikkunan alla. Tupakka tässä. Mikä on tumppi? Tiedättekö, mitä tarkoittaa tumppi? Tupakan tumppi. The ash. Synonyymi pätkä. Kyllä, pätkä. Eli ei ihan ole, se ei ole ash, vaan se on, kun tupakka poltetaan loppuun, niin siitä jää vain tämä osa. Eli tuo, kun tupakka poltetaan loppuun ja heitetään tuo pikkuosa pois, eli jää roska. Voidaan kirjoittaa. Tupakan tumppi. Tupakka. Osa tupakasta, mitä ei voi polttaa. Oranssi osa. Eli eikö tuossa ole filtteri? Niin sitä kutsutaan tumpiksi. Siihen voi jäädä vielä vähäsen. Se voi olla myös tosi lyhyt osa sitä tupakkaa, eli sitä ei ole enää paljon. Niin nyt se naapuri heittelee niitä tumppeja ikkunan alle, ja meidän mielestä se on tosi rumaa. Niin mitä sanotaan naapurille? Hei naapuri, voitko tupakkaa kotosi? Hei naapuri! Voitko tupakoida kotonasi? Ja syömän tupit. Ja syö tumpit. Aamulla tai... Oi, oi. Naapuri voi näyttää kyllä hassulta, kun sanoo syö tumpit. No onko muilla vielä ideoita, mitä voidaan sanoa? Minä aion kirjoittaa yritykselle. Talon yritykselle. Kyllä. Se on taloyhtiö. Joo, taloyhtiölle. Tehtäjälle tästä. Ja minä pysyn kertoa nappurille asukkaille uudelleen, että talossa meillä on säännöt. Kyllä, säännöt. Säännöt. Ja esimerkiksi pihalla on erityinen paikka, jossa asukkaat voi tupakka. Kyllä, voivat tupakoida. Tupakoida, hyvä, todella hyvä. Tämä on myös hyvä tapa kertoa. Jes. No, meillä on vielä 6 minuuttia aikaa. Otetaan vielä ainakin yksi tilanne ja sitten vielä keskustelu. No, täällä joku jo puhuin vähän ikävästä naapurista ja koirasta. Nyt meillä on tilanne, että naapurin koira haukkuu joka päivä. Mitä tehdään? Mitä sanotaan? En tiedä, mun koirani ei haukku. Hyvä. Sinulla on kiltti koira, joka ei stressaa. No, oliko... Kenellä täällä? Oliko Tatjanalla ikävä naapuri? Minä en tiedä, koska sinä et sano koiralle, älä hauku. Kyllä, se voi olla vähän vaikeaa.
Vaikea asia, joo. Kyllä, koska mutta... Joo. Koska jos koira on kiltti, hän on hauku, joka päivä se on se hänen luonto. Kyllä, ja se on vähän vaikea asia, kyllä. Joo. Ja jos koira ei hauku yöllä, niin se ei tavallaan häiritse nukkumista. Mutta joskus esimerkiksi koiran omistaja ei edes tiedä, että koira haukkuu, kun hän on poissa. Ja voidaan sanoa vaikka, että hei, en tiedä, että tiedätkö vielä sinun koirasi haukkuu, kun olet poissa. Voidaan sanoa, että hänellä taitaa olla ikävä. Ja... Minä pelkään valittaa, koska minä pelkään, että minun naapurit ottavat koiraa pois ulkona. Joo. Joo. No, mulla oli sellainen tilanne, että mulla oli koira kylässä ja hän on yleensä tosi kiltti eikä hauku, kun jää yksin, mutta nyt oli uusi paikka ja hänellä oli stressi, niin hän haukkui, kun oli yksin. Ja naapuri tuli kysymään, että emme ole ennen kuulleet, että koira haukkuu näin paljon, että onko kaikki hyvin. Ja sitten mä sanoin, että on. Kaikki on hyvin, hän on vain uudessa paikassa ja koitamme jättää häntä vähemmän nyt yksin, ettei hän häiritse. Joo, tämä on vähän vaikea, mutta joskus... No ei, se on helppo asia, koska voi ottaa herkkuja ja mennä naapurille. Kyllä, ja sanoa, hoitoon. Naapurille. Voitko ottaa hoitoon, anna herkkuja. Otta, anta koiralle hyvä herkkuja ja pyytä. Kyllä. En haukata. Kyllä. Ja joskus koirien kanssa täytyy treenata yksin olemista. Täytyy harjoitella, miten olla yksin ja sitten ehkä koira oppii. Mutta otetaan viimeiseksi, mitä mieltä olet? Kumpi on parempi, kerrostalo vai omakotitalo? Mitä mieltä olette? Kumpi on parempi? Minusta on omakotitalo, koska se on parempi. Joo, minusta omakotitalo on parempi. Osaatko kertoa, miksi se on parempi? Saako siellä en meluta? Ei ole naapureita. Ei ole no, omakotitalossa voi olla naapureita, mutta ne ei ole ihan seinän vieressä. Seinän vieressä. Ja mitä muuta omakotitalossa voi tehdä, mikä on erilaista kerrostalossa? Esimerkiksi minun pojani mielestä oma kotitalo on tosi hyvä talo, koska hän pitää metsä taloa ympäri esimerkiksi jo, ja siellä on raikas ilma joka päivä. Kyllä, joo. Ja no, omakotitalossa voi soittaa musiikkia kovalla ja voi pitää bileitä. Ja mutta haluaa. Omakotitalossa on paljon töitä aina. Kyllä, eli siinä on... Keväällä ja syksyllä. Kyllä, omakotitalossa on paljon töitä. Hyvä.
Eli voidaan sanoa, että kerrostalossa ei tarvitse esimerkiksi hoitaa pihaa yhtä Joo. paljon kuin omakotitalossa. No mitä muuta hyvää voi olla kerrostalossa? Minusta kerrostalo on parempi. Esimerkiksi koska minä tykkään asua kaupungin keskustassa. Kyllä. Ja yleensä keskustassa on vain kerrostalo. Kyllä. Kyllä. Joo, ei yleensä ole oma kotitaloja keskustassa. Hyvä. Joo, eli kerrostalo on lähempänä kaikkea. Tai voi laittaa kauppoja. Kauppoja, työpaikka voi olla myös lähempi. Ei tarvitse välttämättä autoa. Kyllä. No, kello on jo vähän yli 5, eli lopetellaan tältä päivää. Kiitos paljon, juttelitte tosi aktiivisesti ja ensi viikon sunnuntaina uudestaan. Joo, kiitos oppitunnista. Kiitos oppitunnista. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Moi. Moikka, nähdään. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin. Kiitos. Hei hei. Heippa.